Leppoisaa juhannusta itse kullekin. Se on aatto. En muista, koskahan viimeksi olisi ollut semmoinen juhannus, että ei olla Keuruun juhannuskisoissa aattona. Nyt on, joten tästä lähdetään paineleen pikkuhiljaa kohti Kyötikkälän urheilupyhättöä tähän Kangasalle. Siellä David tekee vähän nopeusharjoittelua ja sitten Kiia ja Jemina klassisen kontrolliharjoituksen 3x5x200, palautukset minuutti 15 ja 5 minuuttia sarjapalautus. Ensimmäinen 8 vauhtinen treeni molemmille, about sitten hallikauden, joten ihan helpolla ei varmasti likat pääse, mutta kisat alkaa pikkuhiljaa kutkuttelee, niin tarvii 8 vauhtejakin hakee. Kalle likkojen kanssa mukana, mutta pikkasen erilaisella versiolla tänään. Kahtellaan, kuuma on taas kuin mikäkin. Hyvä, ettei 30, mutta eiköhän tuota kunnialla selvitä. Kahtellaan. Ja pitäkää toisistanne huolta juhannuksena. Älköön kukaan hukkuko, eikä hölmöillä myöskään. Lupaan itse toteuttaa myös tätä kaavaa. Näillä mennään, moro. Never seem to find what I'm looking for.